Tervetuloa Wildnessiin. Kun Wildnessissa me asutaan, niin kaikki korjaantuu. Tyypit, olen rehellinen, mutta haluan löytää hevossielun. Hevossielu? Hevosethan pelkää. Joo, mene vain. Ällöloir. Hevoset haisee, ne ei käy koskaan suihkus. Vähät siitä. Joo, ois kiva nähdä, kun sä suutelet hevosta. Nyt se turpa hiljaa te molemmat! Ai anteeksi, mä vassakätin. Onks toi loide? Pippuri? Ei! Ei. Se oli varmaan joku muu hevonen. Ei sulla yhtään. Mä en oo valmis. Oi, Pippuri, onko se sinä? Pippuri näyttää vihaiselta. Se tunnisti Pippuri näistä leteistä, kun se oli joskus lapsena laittanut sille tätä. Mä muistan, kun mä olin lapsi, asuin Wildnessin kunnassa ja laitoin Pippurille lettiä. Ja se on pysynyt 20 vuotta. Pippuri. Ei hätää, Pippuri. Mä tunnen sut nyt noin hyvin. Nyt alkaa. Säkö se oot? Mä se on. Onks sä se just? Mä oon se joo. Mikä mun lempiruoka on? Sun lempiruoka on heinäpali. Sä tiesit sen vaan. Ja keväisin omenaa. Omenat on hyviä. Kummat vihreät vai punaiset? Punaiset oli sun lemppari. Yes! Muistan. Mutta kun 10 vuotta sitten. Muistan kun 10 vuotta sitten olin 12. Kaikki kiukkos mua. Kun mä muistan kun mulla oli. Mun siskolla oli lammas nimeltään Anuka. Mutta hän on vieläkin elossa. Ja se on nyt 12. Sä 22. Mitä? Oi. Mä luulin, että ne suutelee. Loiro ällö. Hyvä Loir! Mä oon sun puolella! Et oo tosissas. Ei hyjällö. No on ällöttävää, että te käytätte roskia, että teette jotain typerää juttua. Katsokaa nyt. Wildness on ainoa luonto, mitä ansaitsee. Ja meillä on toisiamme. Tulkaa. Esittää Hei, minä ja Pippuri haluamme mennä viettää omaa aikaa. Se käy. Mä päätän, mä oon vanhin. Päätätte olla se hevosen kanssa. Jos Lloyd hoitaa hevosta, niin miksei vie hänet tallille ja lukkojen takana? Ei käy! Hän oli 10 vuotta lukittuna. Ja kun mä lähdin pois, mä lähdin Playmobil Cityin. Hän voi huonosti. Mun pitää muuttaa Wildnessiin. Mä haluan viettää Pippurin kanssa aikaa. Ja Arjana, sä pässin. Mä voin olla täällä vahtimassa, koska noi on sekoja. Ja ne voi eksyä. Totta, Ariana. Ne on sekoja. Niin, mut ne oi, sä oot ihana hevonen. Arvaa mitä? Mulla on varsa nimellä Sisi. Sisi. Ja se on omistettu juuri sulle. Arvaa, kuka tulee sieltä? Kuka sä oot? Hän on korianteri. Hän on Arjanan lemppari.
Pippuri hieroo suulla korianteria. Ei mä maistan sitä. Anteeksi korianteri. Minä olen teini. Mä oon 9 kuukautta vanha. Sari laittaa. Mä oon teini. Sä olet vasta lapsi korianteri. Mä oon ihmisiässä mä oon 13. Mut lammasiässä mä oon vuoden. Ja minä tunnen erään naisen. Punainen kaapu. Ariana Metsägrande. Se olet sinä, korianteri. Muistan, kun pelastin sut sudelta ja ääliöiltä metsästäjiltä. Ääliö metsästäjiltä. Menkää ihmeessä viettämään omaa aikaa. Tuu mennään! Jahuu! Tää johtajakalli on hyvä. Mutta täällä on lunta. Tuo kamu. Mm, Seuraa mun jälkiä. joo, taidan seurata sun jälkeäsi. Wow. Tää on vähän... Peppuri! Peppuri? Tuu mennään. Taasko kiinni? Me pitää päästä sinne. Peppuri, mitä sä... Ei. Miten voi? Ai. Sä löydyit! No totta kai mä löydyin. Mennään. Noin. Nyt pitäisi olla tukevaa. Jep. Varmako? Mä uppoon! Leikisi Ariana Metsägrande ja muut seurasi niitä ihan varmuuden vuoksi, ettei niillä satu mitään. Sitten, niin kuin kuulit. Onpa tää outo kallio. Hei, nyt mä muistan. Mitä tuo ääni kuuluu? Mä kuulen melua. Mä menen ottaa selvää. Miten mä 45-vuotiaana jaksan tätä tehdä? Onpa kaunis kallio Miten nyt, Pippuri? Kuule. Oi ei. Muisko? Jäin kiinni. Nää, ei se ollut mitään. Fiu. Vai? Ei. Ihailaan tätä. Täällä on tosi... Ariana Metsägrande, mitä tää teet? Mä vain yritän vähän seikkailla. Ja mä yritän saada että Mähän ymmärrän teidän kieltä. koska olet Metsägrande. Miten Lloyd ymmärtää? Mä en tajua. Onko se sukulaiset nykyään täältä? Ei. Kun Lloyd ja Pippuri oli aika lailla pari kuukautta vanhoja, niin Lloydin vanhemmat päätti ostaa Pippurin Lloydille taisteluhevosia. No, nykyään ei tarvita taisteluhevoja, kun nyt onhan armeijat ja sellaiset. Joo, mutta meillä päin Ninjagossa, eli Wildnessin Ninjago-kaupungissa, Siis Wildness. niin Wildnessissa. Niin, sehän on vanhin kaupunki. Oh my God. Niin ja seuraavaksi vanhin on Ninjago. Eikö se ole Playmobil? Joo, mutta ihan sama. Yeah. Mut mä haluan varmistaa, että Pippurilla on kaikki hyvin. Se tippui pari kertaa kalliolta. Oi, no joo, mä edesin kuulla sitä mun alkorvilla. Mitä nyt kamu? Oh my God. Ei tää mitään oo. Jos tää ois Harumi. Ei täällä haru. Mitä sille Harumille muuten kuuluu? Voi hyvä. ei. Tästä ei voida mennä alas. Pitää mennä varmaan samaa reittiä. Tää on aika ahdistavaa, mutta tästä ei tuu mitään. On lunta korvissa. Eikö sä näe, mulla on pää? Tiedän. No kylläpä tää ahdistaa. Onneksi mä oon harmaa
Krakenertamma. Mähän on vain pelkkä homo sapiens. Mikä? Homo. Mikä homo sapiens? Se on ihmislaji. Hiljaa, Arjaana. Eri. Mikä? No eipä tiu. Kato huutaa. Siellä Pirunpellon mäessä on pari tyyppiä laskea. Mäkeä. Pirunpellolta pääsee tosi korkeaseen mäkeen. Mitä sä teet, poika? Yritä saada oksaa. Pippuri! Mä hyppään sun mukaan! Missä nyt? Tarkasti. Oi juma, käviks sulle tää? Ei! Missä Loidi? Mä hukkasin Loidi. Oi. Se on tässä. Ja tässä tarina loppui. Lopputekstit. Lopputekstit!